Tervetuloa kuulemaan Oulun yliopiston kirjaston palveluista OAMKin Kontinkankaan kampuksen opiskelijoille. Oulun yliopiston kirjasto tarjoaa kirjastopalvelut sekä Oulun yliopistolle että Oulun ammattikorkeakoululle. Kirjastolla on 4 toimipistettä, joista sosiaali- ja terveysalan kirjasto sijaitsee OAMKin Kontinkankaan kampuksella. Kirjaston asiakkaana voit asioida myös Tiedekirjasto Pegasuksessa tai Lääketieteen kirjastossa. Myös Oulaisten oppimiskeskuksen materiaalit ovat käytettävissäsi. Kirjaston verkkosivut löytyvät osoitteesta www.oulu.fi/kirjasto. Pääset kirjaston sivuille myös opiskelijoiden intran Oivan kautta. Sosiaali- ja terveysalan kirjasto on auki maanantaista torstaihin kello 8–17 ja perjantaisin kello 8–16. Aamun ensimmäinen tunti on itsepalvelutunti, jonka aikana ei ole asiakaspalvelua, mutta voit kuitenkin työskennellä kirjastossa sekä lainata ja palauttaa aineistoa itsenäisesti. Kaikkien toimipisteiden aukioloajat sekä mahdolliset poikkeukset voi tarkistaa kirjaston verkkosivuilta. Myös kirjaston ajankohtaisia tiedotteita kannattaa seurata. OAMKin opiskelijana sinun on myös mahdollista käyttää kirjastoa omatoimisesti kirjaston aukioloaikojen ulkopuolella joka päivä kello 7:30–21. Pääset tällöin kirjaston tiloihin kulkulätkällä, jonka voit hankkia kampuksen virastomestareilta. Omatoimiaikana voit lainata, palauttaa, lukea ja työskennellä kirjastossa vapaasti. Aineiston lainaamiseen tarvitaan kirjastokortti. OAMKin opiskelijat saavat kirjastokortin Tuudo-sovelluksen kautta. Lataa Tuudo-sovellus kaupasta ja kirjaudut Tuudoon OAMKin käyttäjätunnuksella eli hakatunnuksella. Aktivoi kirjastokortti Tuudon pudotusvalikon kohdasta kirjasto. Kortti on heti käytettävissäsi. Muista, että olet vastuussa omalle kortillesi lainatusta aineistosta ja kirjastokortin ottamalla sitoudut noudattamaan kirjaston käyttösääntöjä. Käyttösäännöt löydät kirjaston verkkosivuilta. Omat yhteystiedot on tärkeää pitää ajan tasalla. Voit lainata ja palauttaa aineistoa itsenäisesti kirjaston lainaus- ja palautusautomaateilla. Osa lainoista, kuten käsikirjalainat ja kaukolainat, täytyy kuitenkin lainata asiakaspalvelusta. Kirjaston ollessa kiinni voit jättää palautuksia kirjaston pääoven ulkopuolella olevaan palautuslaatikkoon. Kirjastossa on käytössä varausten itsepalvelunouto. Jos varaat itsellesi aineistoa Oula Finnassa, saat sähköpostiisi ilmoituksen, kun aineisto on noudettavissa kirjastosta. Löydät saapuneen varauksen kirjaston varaushyllystä oman sukunimesi kohdalta. Muista lainata noutamasi varaukset lainausautomaatilla. Kurssikirjojen noutoaika on 3 arkipäivää ja muiden varausten 5 arkipäivää, joten noudathan varaamasi aineiston ajoissa. Kurssikirjojen laina-aika on 2 viikkoa, muiden kirjojen 4 viikkoa ja lehtien laina-aika on 2 viikkoa. Muistathan joko palauttaa tai uusia lainasi eräpäivään mennessä. Uusiminen käy kätevästi myös Tuudossa. Myöhästyneistä kurssikirjoista peritään maksua 1 euro per vuorokausi ja myöhästyneistä käsikirjastolainoista 1 euro per tunti. Jos lainasi on myöhässä yli 14 vuorokautta tai sinulle on kertynyt maksuja 20 euroa tai enemmän, olet automaattisesti lainauskiellossa. Tällöin et voi enää lainata uutta aineistoa. Lainakiellon voi purkaa palauttamalla myöhästyneet kirjat ja maksamalla kertyneet myöhästymismaksut. Kaikki kertyneet maksut on maksettava kerralla joko verkossa tai korttimaksuna kirjastossa. Jos lainassa oleva aineisto vahingoittuu tai katoaa, laskutetaan kyseinen aineisto korvaushinnaston mukaisesti. Kirjaston tarkempi hinnasto löytyy kirjaston verkkosivuilta. Kirjaston tietokanta on Oula Finna. Oula Finnassa voit hakea aineistoa, tehdä varauksia, uusia lainoja sekä maksaa verkkomaksuja. Myös yhteystietojen päivittäminen tehdään Oula Finnassa. Etsitään Oula Finnasta esimerkkinä kirja nimeltä Laadullisen tutkimuksen näkökulmat ja menetelmät.
Kyseinen kirja löytyy Oulun yliopiston kirjastosta sekä e-kirjana että painettuna. E-kirjan pääsee lukemaan, kun kirjautuu ensin Oulafinnaan sisään OAMKin käyttäjätunnuksella ja klikkaa sitten e-kirjapalvelun linkkiä. Avataan painetun kirjan tarkemmat tiedot. Toimipistetiedot kertovat, mistä toimipisteestä kyseistä kirjaa löytyy ja mikä on kirjan laina-aika. Sijaintitiedoista näet, mistä hyllystä kirja löytyy kyseisestä toimipisteestä. Esimerkiksi P-kurssikirjat laadullisen tutkimuksen kertoo, että kyseinen kirja kuuluu Pegasuksen kurssikirjakokoelmaan ja löytyy sieltä kirjan nimen mukaan aakkostettuna eli L:n kohdalta. Tällä hetkellä kuitenkin kaikki kappaleet ovat lainassa. Kirjaudutaan sisään hakatunnuksella, niin voidaan tehdä kirjaan varaus. Valitaan pudotusvalikosta haluttu noutopaikka. Omat varaukset näkyvät omalla tilillä Varaukset-osiossa. Täältä voit myös halutessasi peruuttaa tekemäsi varauksen. Lainat-kohdasta pääset tarkistamaan lainaamiesi kirjojen eräpäivät sekä uusimaan lainasi. Maksut-osiossa näet sinulle mahdollisesti kertyneet maksut, voit maksaa maksusi verkkopankkisi kautta. Omat tiedot kohdassa voit päivittää muuttuneita yhteystietojasi. Oulafinnasta pääset myös kirjaston oppaisiin. Kirjasto on laatinut jokaiselle OAMKin koulutusalalle oman tiedonhakuoppaan. Oppaan avulla löydät helposti oman alasi keskeiset tietokannat ja muut tiedonlähteet. Samasta paikasta löytyy myös muita hyödyllisiä oppaita tiedonhakuun ja kirjaston aineistoihin liittyen. Katso myös uusille opiskelijoille suunnattu Tervetuloa kirjastoon -opas. Kirjasto tarjoaa opiskelijoille työskentelytiloja vapaaseen käyttöön. Kirjastosalissa olevien luku- ja työskentelypaikkojen lisäksi opiskelijoilla on käytössään hiljainen lukuhuone, tutkijanhuone sekä ryhmätyöhuoneita. Ryhmätyöhuoneita ja tutkijanhuoneen voi varata etukäteen käyttöönsä OAMKin sähköpostikalenterin kautta. Tarkemmat ohjeet löytyvät kirjaston verkkosivuilta. Tässä kuvassa näet kirjastosalin pohjapiirroksen. Lainaus- ja palautusautomaatteja löytyy pääovien läheisyydestä sekä kirjaston takaosasta asiakaspalvelutiskin vasemmalta puolelta. Kirjaston keskikäytävän varrelle on sijoitettu 4 tietokonetta, joita voi käyttää aineiston etsimiseen. Yksi korkeussäädettävä tietokonepiste löytyy pääovien oikealta puolelta. Lehdet, kurssikirjat, käsikirjat sekä saapuneet varaukset löydät pääovista katsoen salin vasemmalta puolelta ja yleiskokoelman aineiston löydät salin oikealta puolelta. Tule käymään asiakaspalvelutiskillä, jos tarvitset apua aineiston löytämisessä. Saavutettavuuskirjasto Celia tuottaa asiakkailleen kirjallisuutta saavutettavassa muodossa, kuten äänikirjoina. Celian palvelut on tarkoitettu opiskelijoille, joilla on jokin lukemiseste, jonka vuoksi tavallisen kirjan lukeminen on vaikeaa. Lukemiseste voi olla esimerkiksi oppimisvaikeus tai näköön liittyvä este. Ota yhteyttä kirjaston asiakaspalveluun, jos sinulla on jokin lukemiseste. Rekisteröimme sinut Celian asiakkaaksi ja opastamme sinua palvelun käyttöön. Kirjasto vastaa mielellään kaikkiin sinua askarruttaviin kysymyksiin kirjaston käyttöön ja palveluihin liittyen. Voit tulla käymään kirjastossa paikan päällä, laittaa meille sähköpostia, käyttää chat-palvelua tai soittaa. Kaikki yhteystietomme löytyvät kirjaston verkkosivuilta. Ota myös kirjaston somekanavat seurantaan, niin pysyt ajankohtaisista asioista ajan tasalla.
Löydät meidät Facebookista ja Instagramista. Tervetuloa Oulun yliopiston kirjaston asiakkaaksi.